semmoinen ihminen, ketä on niin kuin tietyllä tavalla sanoisin valaistunut, niin voi vetää kännit yksin himassa pimeässä huoneessa. Niin, kyllä. Me ollaan valastuneet. Nyt saat kuulla tarinaa oluesta ja elämästä. Ja voit samalla seurata sitä näytöltä tai TV:stäsi. Kun kuulet tämän äänen, tiedät, että on aika nautiskella. Sitten aloitamme. Moi, mä oon Maria, mä oon toimittaja, olutsommelier ja vähintäänkin dosenttitason kokemusasiantuntija. Ja pian mä oon jälleen erään hienon kokemuksen rikkaampi. Ja tää kokemus me aloitetaan sillä itsellään, eli oluella. Kiitoksia. Ja kippis. Kiitos. Ai että. Kelepa. No niin, kyllä vaan. Meillä on siis maistossa tässä Nilkko Brewingin Rascal American Pale Ale. Ja meillä on tässä myös istumassa paikalla Nilkko Brewingin edustaja, itse asiassa toimitusjohtaja Juuso Turkki. Ja sitten meillä on myös hard-kokki, kova kokki Juho Valkealintu, eli kokki ja tubettaja. Niin tervetuloa. Kiitos. Miltä tämä ensimmäinen purasu tuntui ja Aika maistui? kiva. Tällä lämpötilalla niin kyllä maistuu. Auton mittari taas näyttää tullessa äsken tuossa 27,5. Noniin, Sopiva lämpötila, ihan kylmää kaljaa. nimenomaan. Ja niin tuossa olikin puhetta, että te tykkäätte nautiskella olutta pullosta pitkälti, mutta mä haluan tätä fiilistellä vielä ihan niin kuin tälleen lasistakin, koska olutsommelieri kun olen, niin mä vähän niin kuin nuuskin tätä nyt. Joo, Oluelle haisee. kyllä tää ihan oluelle haisee. Joo. Kaljaa. Joo, tässä on semmoista kivaa hedelmäisyyttä sun muuta. Kun sä oot kokki, etkä mikä tahansa kokki, vaan hard-kokki, niin onko sä koskaan parittanut oluita ja ruokaa? Niin kun esimerkiksi tästä, minkälaiset fiilikset tulee ja minkälaista ruokaa sä laittasit tälle? No tuo parittaminen on mulle hiukan semmoinen uudempi juttu, mitä nyt on tässä lähiaikoina vasta ruvennut miettimään silleen, että itsellehän olut on enemmän ollut semmoinen janojuoma ja ruoka on sitten erikseen, mutta tällaisen kanssa niin tää on aika tämmöinen mukavan raikas, helposti juotava, kesäinen. Mä sanoisin, että joku hyvä pikkusen tulinen makkara menisi aika hyvin. Minkä tyyppistä ruokaa sä tykkäät kokkailla? No kyllä mä teen ihan kaikenlaista ruokaa. Ehkä eniten on keskittynyt tuommoiseen hyvin perinteiseen ranskalaiseen keittiöön ja italialaiseen, mutta nyt lähiaikoina on myöskin harjoitellut tosi paljon sushia tekemään ja siitä on aika paljon innostunut, että se on hieno ruoka ja sitä ollaan nyt tässä pitkä tovi harjoitellut ja nyt rupeaa susitkin menemään aika vimotten päälle. Okay. Parasta susia, mitä koskaan on syönyt, on itse tekemä. No varmastikin, kyllä. Onko sulla joku salaisuus siihen, miksi niistä tulee niin hyviä? Makujen yhdisteleminen ihan niin kuin missä tahansakin ruuassa ja ehkä semmoinen, mitä helposti ei tulisi susissa ajatelleeksi, niin se riisin maustaminen siinä on aika tärkeää, että ehkä semmoinen, mitä mä teen yleensä, mitä muut ei välttämättä tee, niin mä keskityn siihen riisikastikkeeseen, siihen etikkaiseen makeaan liemeen, minkä mä teen, niin mulla on siihen muutamia salaisia kikkoja, miten siitä tulee erityisen hyvää siitä riisistä nimenomaan. Tääkin olut muuten kävisi mainiosti sushin kanssa myös. Niin kävis, kyllä. Mitäs, onko sä Juuso sushin ystävä? Olen kyllä. Ja itse asiassa Juhan noita sushia viimeksi käytiin siellä studiolla, niin maisteltiin ja oli kyllä helvetin hyviä. Että Eikö ollutkin? Pojat veti lautasen tyhjäksi, kun mä tein heille susia. 105 tähteä tuli sieltä. Maistelitteko kenties oluen kanssa? Joo, ehdottomasti.
Hyvä. Siinä oli jotain piparijuurin majoneesi, mitä ei kyllä löydy mistään susipuffasta esimerkiksi. Niin jotain tämmöisiä ihan niinku. Tuosta Juhon ääniefektistä tuli mieleen, että sä oot Juuso myös muusikko. Mä en tiedä, miksi mulla tuli mieleen tuosta. Mä kuulen, että sä oot heavy-muusikko. Joo. Okay. Tuohan kuulostaa vähän heavy laulamiselta. Niin. Sieltä se tekniikka, mistä vedetään sitä. Eli paljon kaljaa ja sitä. Joo, se lähtee just. Okei, no nyt mä ymmärrän, että miksi sä oot niinku panimo-alalla ja oot heavy-muusikko. Tästä on lähdetty liikenteeseen, että Kyllä. luonnollinen jatkumo sitten. Niin just. Mikä sai sut muuten niinku oluen pariin? No itse asiassa Nilkko Brewing on niin kuin lapsuuden ystävän perustama yritys ja siihen lähdin sitten mukaan tuossa muutamia vuosia sitten. Ja aloitin sieltä panimopuolelta ja sitten siirryin myyntiin, kun saatiin toinen kaveri Kalle saatiin sitten panimo tuotantoa pyörittää, niin sitten tälleen se lähti sitten liikenteeseen. Sua ei ne panohommat enää sitten napannut? No siis mä oon ollut aina vähän enemmän sellainen ehkä myyntiin niin kuin keskittyvä enemmän ja siihen on paljon ideoita ja Kallella on pidempi kokemus siitä panohommasta muutenkin, niin se oli ihan sitten jotenkin luontainen siirtymä. Niinpä, ja se on varmasti hyvä, että myyntihommissakin sulla on tietämystä siitä, että miten sitä olutta tehdään. Sä ilmeisesti suunnittelet edelleen oluita kuitenkin niin kun, ja yhteistyöoluita. Esimerkiksi teillä on yhteinen olut teillä ja Hardcockilla. Kyllä joo, tossa tehtiin Honey Ale, simanomainen profiili. Kyllä joulukuussa menin heidän panimolle ja heidän panimomestarin ja toimarin kanssa siinä toimistossa maisteltiin iso määrä olutta ja sitten mietittiin, että mikä voisi toimia pohjana tähän, mitä mä sitten halusin kehittää siihen omaan makuun sopivaksi. Niin semmoinen tehtiin ja sitä päästään ehkä jossain kohtaa myöskin maistelemaan. No kertokaa nyt molemmat, että minkälainen on semmoinen teidän omaan makuun sopiva olut, joka juuri teidän makun nystyröitä hivelee? Raikas. Mä tykkään sitruksisista mausta aika paljon ja niin kuin tässä meidän yhdessä kehittämässä oluessakin käy ilmi, niin se on vähän semmoinen simamainen, eli hunaja, sitruuna, pieni ihan hintsu kaneli. Katsotaan, tunnistaako sommelieri sieltä kanelin maun. Wow. Se oli just semmoinen, minkä mä halusin itselleni juotavaksi, ja siitä tuli aika pitkälti juuri semmoinen, mitä siitä oli tarkoituskin tulla, että panimomestari teki aika hyvää duunia, että se sai kiinni siitä visiosta, ja siitä tuli just semmoinen, kuin mä halusin. Mun mielestä tässä olisi ollut hyvä kohta sun vähän niin kuin kiusata sommelieriä ja olisit antanut mun arvata, mikä se mysteerimauste siellä on, mutta menetit tilaisuutesi. Damn! Mitäs Juuso, sun olutmaku? Viime aikoina, siis todellakin tuo raikkaus, mutta viime aikoina tykännyt tosi paljon niin kuin maltaisuudesta. Et se mallas tulee sieltä. Joo. Käytiin just Viinissä esimerkiksi lomareissulla tossa, niin se viiniläinen paikallinen panimo, se taisi olla Otta Kringeri, mikä oli siellä se ihan peruslaagerimeininkiä ja on siellä pari muutakin vissiin panimoa, mutta se oli älyttömän hyvä sellainen. Joo. Vähän makeampi malta, mutta se mallas kun tulee sieltä niin kuin jotenkin se iskee muuhun tällä hetkellä. Okei, voiko tästä tehdä yhtäläisyysmerkit teidän niin kuin suosikki-oluttyylistä siihen, että jos oisitte itse olut, niin minkälainen oisit? Eli sä olisit tommonen raikas, vähän mausteinen ja sä olisit sitten semmoinen mallas. No mä olisin semmoinen joku pilssi tai joku tämmönen. Rapsakka. Rapsakka pilssi, joo. Okei. Mä olisin ehkä semmoinen vahvistettu olut, eli joku halpa, joku pirkkalaakeri kaadettuna tuoppiin lämpimänä ja sitten sotillinen jallua sekaan. Ai. Kuulostaa ihan hardcockilta. Se olisi ehkä, se. Kuulostaa sun valitettavasti. En mä semmoinen haluaisi olla, mutta paskatiikeri ei pääse paskaraidoistaan.
Sitä on aina haaveillut tekemänsä vaan yhtä juttua. Kun tietää omat valmiutensa, tietää myös mitä tekee. Mun valmiudet on iso jano ja hyvä maku. Hiilarit ei mua häiritse ja mallas maistuu. Kyllä, minä juon kaljaa ja minä teen sitä hyvin. Itse asiassa mä muistin, että meillä on tuossa toinenkin Nilkko Brewingin olut maisteltavana, niin meillä on täällä nimittäin maisteltavana tällainen, mä en malta odottaa pidempään, kuin täällä on tämmöinen Ulvo Heisi IPA. Ja tässä on tämmöinen sudenkuva, äsken oli ketunkuva ja nyt on susiolut. Niin maistellaanpas tätä Heisi IPAa. Eli Kiitos. jos äskeinen oli semmoinen jo tutuksi tullut oluttyylilaji, American Pale Ale, niin tämä on sitten pikkasen semmoista modernimpaa twistiä tässä näin. Ja mitäkäs sä itse määrittäisit? Monesti heisi-ipoissa on aika matalat noi katkeruudet, eli helposti juotava, helposti lähestyttävä olut, niin onko tämä just sellainen, Juuso? No tää on just sellainen niinku, aika usein ihmiset, ketkä ei juo ipoja, niin sitten kuitenkin on tykännyt tästä. Joo, eli heisi-ipa tai neipa. Niin. Joo. Justiinsa tätä. Joo. Se on muuten ihan totta, että mä itsekään en ole oikein semmoinen IPA-ihminen, että ne pikkusen semmoiset jotkut indianit, niin vähän liian stydejä, mutta tää IPA pelkästään, kun se lukee tossa, niin mä näen sen etiketissä, niin pikkusen tulee semmoinen, että on vähän varpasillaan. Ja mä oon ollut yllättynyt, kun nämä on erittäinkin mun makuun, vaikka siinä se IPA lukeekin. Että niinku itselle IPA kun lukee, niin vähän jännittää, että kuinka helvetin IPA se sitten on. Kyllä. Voiko teidän mielestä olut olla salonkikelpoinen juoma? Ehdottomasti. Totta kai. Onhan se. Siis, voiko se olla? Eikö se ole? Häh? No mä oon ihan samaa mieltä, mutta sitä ei vielä välttämättä ihan joka paikassa ymmärretä. Jos mennään niin kuin vaikka niin kuin ruokaravintolapuolelle, niin saattaa välillä unohtua, että meillä on semmoinen juoma kuin olut. Ja sitten on huomannut monesti sellaisia tilanteita, että vaikka pariskunta hienosti syömässä ja näkee, että se mies oikeasti haluaisi ottaa olutta. Että ei välttämättä tykkää edes viineistä, mutta sitten kun ollaan siinä viinissä ruokaravintolassa, niin sitten kuitenkin otetaan se viini. Niin, eikä aivan. edes kehdata kysyä sitä oluttasi. Se on ehkä vielä vähän lapsen kengissä, mutta kyllä se musta tuntuu, että se pikkuhiljaa koko ajan kehittyy sinne suuntaan, että se on aina samalla tasolla viinien kanssa. Että se ottaa vaan sen tietyn aikansa varmaan. Ja kyllähän olutkulttuuri mun mielestä Suomessa on paljon kehittyneempi kuin viinikulttuuri siinä mielessä, että meillä on niinku paljon pienpanimoita, tosi niinku hyviä tuotteita. Meillä ei ole viinituotantoa ja ne viinit, mitä meillä on, niin se on täysin Alkon sanelemaa, mitä me saadaan edes ostaa. Että se valikoima on hyvin rajattu, se on jonkun Alko-tantan päättämä, että mitä viinejä saadaan myydä ja that's it. No mitäs olut yksin vai yhdessä? Mulla on niinku 50-50 vähän molempia, että kyllä niinku tulee niinku, no katsoo aurinkoinen päivä ja sitten mennään siihen parvekkeelle törpöttelee vähän, niin kyllähän se toimii. Ja sit saattaa niinku vahingossa soittaa jollekin kaverille, että pitäisikö lähteä johonkin. Joo, kyllä ne molemmat toimii. Mutta niinku, on paljon ihmisiä, ketkä ei juo ollenkaan niinku yksin. Niin no, joo, vierastaa sitä ihan kokonaan. Joo, että se on ihan ymmärrettävä, jos sinut itsensä kanssa, niin ei voikaan juoda yksin. Koska sit sä joudut olemaan itsesi kanssa ja sieltä tulee semmoisia ajatuksia, mitä sä et ole valmis käsittelemään. Niin semmoinen ihminen, ketä on niinku tietyllä tavalla sanoisin valaistunut, niin voi vetää kännit yksin himassa pimeässä huoneessa. Niin, kyllä. Me ollaan valastuneita. Valastuneita. Elikkä kalsarikännit on synonyymi valaistumiselle. Joo, siinä on tietynlaista semmoista niinku, kyllä. Elikkä joo, tää on tämmönen niinku, me ollaan suomalaiset aika valaistunutta porukkaa. Ehdottomasti. Juuri näin. Okei, toi oli aika syvällistä ajatuskulkua. Oli siellä Hardcockilta. No mutta mikä on semmoinen hauskin muisto oluen kanssa? Nyt pitää vähän niinku kaivella muistinystyröitä. Niitä on kyllä niin miljoonia, että vaikea ehkä sellaista yhtä nimetä, mutta joku semmoinen vaikka festariviikonloppu, meillä on ollut sauna päällä 247 ja sitten sinne on heitetty kiukaalle kaljaa koko viikonloppu ja se haisee jonkunlaiselle se
joskus aikoinaan, sitä on jo vuosia aikaa, kun tuli Fallout 3 julkaistiin semmoinen tietokonepeli. Ja sitten mä ostin oikein juhlan kunniaksi 12 kaljapäkin, menin yksin tietokoneelle ja pelasin Falloutia yömyöhään 3 saakka. Yksin join kaljaa ja pelasin semmoista lämmintä pullokaljaa. Siitä on jäänyt hyvät muistot. Selkeästikin, kun se tulee tälleen mieleen. No selkeästi, kyllä. Se oli kyllä hieno ilta. No nyt rohkaistun kysymään suurinta kohellusta, johon liittyy olut. Mä voin sanoa aika raffi, mutta tää on kyllä aika raffi.